houkuttelevan tapaan. Naiset saavat hurrutella vibraattoreilla, mutta jos mies ostaa keinovaginan, niin se heti tuomitaan jotenkin likaiseksi tai omituiseksi. Nyt ollaan täällä Kaalimadon varastolla ja selvittämässä sitä, että millaisia leluja miehet ostaa ja mitä myyttejä edelleen liittyy miesten seksileluihin. Jo pidempään Kaalimadon myyntitilastojen kärjessä on keikkunut Fleshlight Girls-sarjan keinovaginat. Myydyn näistä on jenkkipornotähti Elsa Jeanin mallin mukaan muotoiltu keinovagina. Tästä miehet tykkää sen takia, että tämä on intensiivinen, voimakkaasti muotoiltu, mutta sitten taas ei liian tiukka. Tässä just ne voimakkaat muotoilut on aika tässä tunnelin alkupäässä, että se ei tarvi olla hirveän iso penis, että sopii sellaiselle pienemmällekin ja keskivertopeniksen omistaville miehille. Mitä sä luulet, että paljon vaikuttaa se, että tässä on tämmöinen pornotähti? Kaiken kaikkiaanhan seksivälineet ja miesten seksivälineet pyrkii vastaamaan miesten fantasioihin. Ja tietyllä tapaa pornosta saadaan myös niitä fantasioita ja sitten myös hänen tekemiään leffoja voisit katsoa netistä. Aivan. Samalla, vaikka kun käyttää tätä. Teknologia on saavuttanut myös miesten lelut ja keinovaginoiden suosiota haastaa nyt masturbaattorit. Tämä on just hyvä esimerkki, kun äsken oltiin noissa tekovaginoissa, että ne on sellaisia ihmisen anatomiaa jäljitteleviä seksivälineitä, mutta sitten masturbaattorit ei sinänsä ole niin ihmisen anatomiaa jäljitteleviä. Eli tässä on moottori, joka värisyttää tätä tunnelia. Tämä on silikonista tehty tunneli. Ja sitten tässä on semmoisia imutoimintoja, mitkä pumppaa tätä tunnelia erilaisilla rytmeillä. Ja tässä on sitten myös lämmitystoiminto, mikä lämmittää tämän tunnelin miellyttävän tuntuiseksi. Nämä keinovaginat ja tämä masturbaattorikin, ne on aika isoja. Kun sitten taas miettii, että naisille on hyvinkin pieniä puikon kokosta tarjolla. Onko miehillä ainut vaihtoehto sitten tämmöinen tosi iso? Niitä on toki semmosia pienempiäkin, ihan tämmöisiä vähän pocket pussy tyylisiä, mitkä on sitten ihan vaan semmosia käteen mahtuvia. Että kyllä niitä on erilaisia. Suosikkilelujen esittelyn jälkeen haastetaan Annukkaa vielä muutamalla seksilelumyytillä. Toki jos ajatellaan itsetyydytystä kaiken kaikkiaan ja sitä vaikka penikseen kohdistuvaa fyysistä stimulaatiota, niin toki just voimakas, pitkäkestoinen stimulaatio voi turruttaa penistä hetkellisesti, mutta ei sillain pidemmän päälle. Ei pidä paikkaansa. Oikaise. Joo, eli siis esimerkiksi tutkimukset osoittaa, että liukuvoiteen käyttö helpottaa orgasmin saamista ja lisää kiihottumista. Ja liukuvoiteisiin liittyy sellainen olettamus, että pitäisi olla joku ongelma, jotta liukuvoidetta voi käyttää. Mutta kaiken kaikkiaanhan se tekee käsiseksistä ja penetraatiosta niin yleensä paremman tuntusta. Ja toki aina elämän varrella saattaa tulla tilanteita, missä sitten ne limakalvot on kuivat, jolloin sit se on ehdoton juttu.